SM-liiga on määrännyt Tapparan vastuuvalmentajalle Jukka Rautakorvelle 5 ottelun toimitsijakiellon. Tämän uhattu äskeisen Saipa-Tappara-ottelun jälkeen erotuomari Timo Favoriinia. Ottelun lopussa sattunut selvä tuomarivirhekkäinen SM-liigan mukaan oikeuta valmentajaa käyttämään säädytöntä ja herjaavaa kieltä, eikä julkisesti esittämään erittäin vakavaksi tulkittavia uhkauksia. Erotuomaritoiminta ei ole arvostelun yläpuolella, mutta SM-liigassa on yhteisesti sovittu pelisäännöt, kuinka ja missä palaute annetaan. Rangaistusta määrättäessä on huomioitu tapauksen saama laaja lajille haitallinen julkisuus. Kertonut kotijoukkueen pakan olevan sekaisin. Kari Makkonen johti peliä ja homma näytti käyvän, kuten kirvesrinnoilta viime peleissä on tapana ollut. Alku oli Tapparan ja ylivoimapelin turvin nähdään avausmaali. Joosef Pumedien laukoo ja Petriläistä kapteenina tuuraava Janne Ojanen siirtää kiekon häkkiin. Enempää maaleja ja avauserässä nähty, mutta eipä nähty jälkeäkään myöskään illan puhutuimmasta miehestä. Nimittäin 5 ottelun toimitsijakieltoa kärsivä valmentaja Jukka Rautakorpi ei suostunut näyttäytymään, vaikka Tapparajohdon mukaan hallissa olikin. Tapparan hallinta jatkui toisessa erässä ja hampaaton HPK joutui nöyrtymään toistamiseen ottelun lähestyessä puolta väliä. Tuominen ja Barkov syöttävät ja Roman Meluzin herkuttelee numeroiksi 2-0. Melussinin kauden 11 osuma antaa potkun tapparalaiseen tehohetkeen. Numerot muuttuvat nopeassa tahdissa. Vertala 3-0 ja Ulbeck 4-0. Erän lopussa Junkka onnistuu kaventamaan, mutta 4-1 numerot ovat turvalliset, eikä siinä Rautakorven poissaolokaan tapparamiehistöä paina. Ei tietysti pelaajien hommiin vaikuta millään lailla, että Jukka on katsomassa ja meidän pitää nyt vaan siihen sopeutua ja ei siinä sen ihmeellisempää. Kolmas erä olikin sitten kotoisin kosmetiikka-osastolta. Pärssinen tuo kerhon 2 maalin päähän, mutta siihen se jäikin. Näin Tappara voitti 4-2. Ensimmäisen kohtaamisen, mutta tällä kertaa hyvään syysvireeseen päässyt Tappara ei vanhoja muistellut. Lähes täysi katsomo tuli seuraamaan, kumpi on tamperelaisen jääkiekon valtias tällä hetkellä. Kannattajilla oli selkeät mielipiteet voittajasta. Miksi Ilves on tänään Tapparaa parempi? Se luistelee paremmin. Onko muita syitä? Maalivahtipeli. Mitkä ovat syyt, miksi Tappara on tänään Ilvestä parempi? Parempi maalivahti, parempi puolustus ja paremmat hyökkäjät. Ensimmäinen erä oli tasaista ja tiukkaa vääntöä. Molemmat loivat hyviä paikkoja ja tarjosivat vauhdikasta jääkiekkoa. Maalivahdit Kuivalainen ja Musatti olivat tärkeässä osassa. Ensimmäinen maali syntyy, kun Tapparan Joosef Pumedien istuu rangaistustaan. Ilveksen 1-0 lukemat tekee Rodrigo Lavins. Ilveksen maalista kuluu vaivaiset 16 sekuntia, kun Tappara kuittaa. Tasoituksen iskee Per Löfström. Toisessa erässä Ilves siirtyy 2-1 johtoon Daniel Maruaan maalilla. Kolmas erä on vahvaa yritystä kummaltakin joukkueelta. Erä ehtii vanheta vajaa 3 minuuttia, kun Timo Vertala onnistuu ja tasoittaa 2-2. Ilves taipuu lopullisesti, kun sama mies on asialla. Timo Vertala tekee alivoimalla jo 4-2 lukemat Tapparalle. Arto Kulmala pääsee vielä kaunistelemaan Tapparan tämän päivän voittonumeroiksi 5-2, ja näin Tappara saa himoitsemansa kaupungin jääkiekkoherruuden. No joo, ehkä siinä vähän oli revanssihenkeä, kun me hävittiin viimeksi Ilvekselle. Tahto oli kyllä kova tähän otteluun lähdettäessä, ja vielä lisättiin sitä viimeisen erään. Tappara nousee kohisten sarjataulukossa. Nyt paikka on heti TPS:n perässä. Voittosarjassa on ollut vankka puolustuspeli. Tänään se johti Espoota vastaan 2,5 erää Timo Vertalan ylivoimamaalilla. Mutta kun kolmatta erää oli pelattu vajaat 7 minuuttia, Delmer Tävis rakensi paikan ja Timo Hirvonen tasoitti 1-1. Kovin pitkään Blues ei pysynyt tasatilanteessa Joonas Jääskeläisen jäähyn aikana. Roman Meluzin, Aleksandar Barkov rakentavat paikan ja Pasi Tuominen tekee kauden ensimmäisen liigamaalinsa. Tappara jälleen johtoon 2-1. Ja vain parikymmentä sekuntia myöhemmin Timo Vertalan ja Joosef Bumed ennen syötöstä Janne Ojanen tekee Tapparalle 3-1 johtomaali. Vielä kerran Blues nousi maalin päähän. Peter Aholan syötöstä Esa Pirnes kaventaa, mutta Tappara ottaa 8. perättäisen voittonsa numeroin 3-2 Espoon Bluesia vastaan. Eikä yleisö turhan hallille vaivautunut. Tarjolla oli hyvää viihdettä, mistä kertoi sekin, että yleisö istui paikoillaan viimeisiin sekunteihin saakka. Kotijoukkueen maaleja se ei montaa nähnyt, mutta sitäkin komeampia vierassuorituksia. Maalinteon aloittaa Tapparan loistavasti pelannut ykköskenttä Timo Vertala ja vieraat 1-0 johtoon.
Ensimmäistä erää oli jäljellä runsaat 3 minuuttia, kun Tarjolan hyvin haudutettu kenttämestarin erikoinen. Paikalla Aleksander Parkov ja tilanne 0-2. Ensimmäisen erän viimeisillä sekunneilla Tappara pelaa ylivoimaa ja Janne Ojanen pääsee viemään joukkuensa jo 3-0 johtoon. Tappara unohti pelaamisen hienokseltaan toisessa erässä. Musta hetki sattui myös maalivahti Jason Musaattille. Omille jaetut ohjeet herpannuttivat Musaatin huomion itse kiekosta ja Hannu Väisänen tekee IFK:n kavennusmaalin. Tämän jälkeen oli IFK:n etsikkoaika ja Jere Karalahden 2 tolppalaukausta, joista ensimmäistä katsottiin myös videolta. Tuomarin päätös, maalia ei kuitenkaan hyväksytty. Samoihin aikoihin myös Jan Salon alkoi käydä ylikierroksilla ja maalivahti tuomari sai kuulla pari valittua sanaa. Salonin kiihkeyspeliin kuitenkin palkitaan ja IFK-laituri kaventaa tilanteen toisen erän lopuksi 2-3. Salonin maali edelsi illan typerin jäähy, kun kotijoukkueen Tom Laakson otti 2+10-minuuttisen selkään taklaamisesta. Kolmas erä osoitti kamerapaikamme valinnan oikeaksi, sillä peliä käytiin ainoastaan IFK:n puolustusalueella. Toki joukkue edesauttoi sitä kuluttamalla jäähypenkkiä tiivisti, eikä kiekkohistoriassa juurikaan pelejä ole voitettu jatkuvalla alivoimalla. Ajassa 44.05 alkaa Tapparan riemukulku Roman Melusin ja tilanne Tapparalle 4-2. 5-2 maali oli jälleen Timo Vertalan ja 6-2 tekee syntymäpäivänsä kunniaksi Valeri Kriikko. Lopputulos Helsingissä oli 7-2, viimeisen maalin taituroi kentän parhaana palkittu Janne Ojanen. Ottelun kokonaissaldona 32 minuuttista, pisteenä Iimpäälle vielä ajassa 60 tasan, Salonin ottama 10 minuutin käytösrangaistus, joka tiesi tsekin kymppitilin täyttymistä ja poissaoloa huomisesta ottelusta. Ilta oli kuitenkin Tapparan. Pelan tavoitteena on koeta nostaa rimaa ylemmäksi meidän omasta tavoitteesta, nostaa sarja kärkeä ihan asti. Ei näitä ollenkaan otteen lipsua missään vaiheessa. Jännitystä koko rahan edestä, vaikka maaleja ei nähty ainuttakaan. Pääosissa olivat loistavat maalivahdit, Tapparan Jason Musatti ja Jokereiden Pasi Nurminen. Tässä Tapparan tilanne. Pitkän avauksen ottaa vastaan Ojanen, sitten Vertala, Tarvainen ja Pasi Nurminen koppaa kiekon. Tilanteet vaihtuivat puoliin ja toisin. Seuraavaksi Tappara pelaa ylivoimaa. Ojanen, Vertala, Tarvainen pyörittävät ja paikka tulee maalin edustalle Jussi Tarvaiselle, joka vetää kuitenkin parista metristä yli Pasi Nurmisen vartioiman maalin. Hetken kuluttua Roman Melusin tekee nolon tempun Esa Tikkaselle. Ryövää kiekon, mutta Pasi Nurminen pelastaa Tikkasen häpeältä ja lukemat ovat edelleen 0-0. Ottelussa mentiin jatkoajalle, jossa Esa Tikkasesta oli tulla ratkaisija. Ensin Tikkasen kova lyöntilaukaus, mutta Jason Musaatti torjuu. Tikkanen ottaa jatkoajalla vielä korkeasta mailasta jäähyn ja näin Tapparalle tarjoutuu tilaisuus. Josef Pumedienillä on elämänsä paikka ottaa Tapparalle kauden 11 voitto, mutta Pasi Nurminen kestää ja lukemat ovat lopulliset 0-0. Nollapeli oli 70-luvun puolivälistä alkavan SM-liigahistorian kuudes. Ottelun avauserä lupaili samantyyppistä ottelua Tapparalle kuin torstainen jokeripeli, eli nihkeää ja vähän maalista. Ottelun toistakin erää pelattiin maaleitta lähes puoleen väliin, kunnes Tappara suistui pahoille poluille. Mäntylä ja Tarvainen istuvat jäähyllä, kun Lukko karkaa ylivoimahyökkäykseen. Janne Seva näkee hienosti Čenek Nedvedin, ja tämä luukuttaa tilanteeksi 1-0. Tappara tuli kuitenkin pelin mukaan kotijoukkueen aloitettua jäähyilyn. Kulmataistelusta Ojanen tökkii kiekon Timo Vertalalle, ja tämän ratkaisu on mallia kylmäpäinen. Kiekko etunurkasta ohi Draperin, ja tilanne 1-1. Kun kolmanteen erään lähdettiin numerosta 1-1, askarrutti sarjapisteiden lisäksi kysymys, jatkuko putki vai eikö jatku. Ajassa 50-58 pyytää lukkohyökkäjä Harri Suvantoluvan vastata. Oma ratkaisu ja loisto-otteita esittänyt Jason Musadi on tapaamassa nukkumattia. Tilanne 2-1. Tappara on tällä kaudella noussut pahoistakin ahdingoista, mutta tänään ei auta mikään. Näin Lukolle 2-1 voitto. Suosittu kanadalaisvahti Jason Musatti on ehtinyt 10 liigaottelunsa aikana muodostaa selkeän kuvan suomalaisesta kiekkoilusta. I think it's an excellent league. It's very good hockey. Good skaters. It's got a good reputation back home. That's one of the reasons I was excited to come here and play, because I heard it was good hockey and it's well respected. 29-vuotias Musatti on pelannut itsensä suoraan maalivahtitilaston kärkeen. Ammattimaiset otteet ovat tallella, vaikka mies onkin joutunut muuttamaan pääasiassa NHL:ssä ja AHL:ssä muokkaantunutta pelityyliään Suomen oloihin sopivaksi. The biggest change is the ice, the size of the ice. It's much wider. Back home it's a narrow rink, so the way I play, my angles actually change a little bit. So I have to stay back a little more and respect the wide passes, which aren't existent back home because the rinks aren't that big. So
Illan maalinteon aloitti ensi erässä Tappara, kun Janne Ojanen ylivoimalla tarjosi lätyn Jussi Tarvaisen viimeisteltäväksi. Musatti puolestaan joutui taipumaan ensimmäisen kerran toisessa erässä, kun Kalle Saastet niin ikään ylivoimalla upotti vetonsa miehen taakse. Vähämaalisen alkupelin jälkeen tehtailtiin päätös erässä osumia tasatahtiin. Musatti päästi kiekon taakseen vielä kahdesti, mutta kun omat miehet maalasivat vielä 4 osumaa, saattoi koko Tapparan joukkue olla iltaansa tyytyväinen. Sarjakärki TPS kaatui maalein 5-3. Ja Tapparan vire ei kun kestää. Ensimmäisessä erässä kulutettiin jäähypenkkejä, mutta toisessa erässä alkoi sitten tapahtua. Arto Kulmala nostaa rystyltä Tapparan 1-0 johtoon ohi Tom Draperin. Tappara siirtyy kolmannessa erässä 2-0 johtoon. Valeri Krykov syöttää ja Jani Hassinen lakaisee 2-0 numerot taululla. 3-0 syntyy 3 minuuttia myöhemmin. Per Löfström pelaa tilanteen loppuun ja Tappara johti siis 3 maalilla. Lukko saa aikaan ottelussa 1 maalin. Jari Hyvärinen kaventaa loppunumeroiksi. Tappara 3, Lukko 1. 40 Tapparalle tarjottiin jo ennen ensimmäisen minuutin täyttymistä tilaisuus maalintekoon, kun HPK:n Jarkko Savijoki ja Jukka Hentunen saivat 2 minuutin rangaistukset, mutta tulosta ei syntynyt. Sen sijaan Tapparan Valeri Krykovin jäähyn aikana HPK onnistuu, kun ensin yrittää Tommi Santala ja sitten Peter Tenkrat vippaa erään puolivälissä isännille 1-0 taukojohdon. Syöttöpiste Santalalle. HPK siirtyy toisen erään toisella minuutilla 2-0 johtoon Timo Pärssisen toimesta ja 1,5 minuuttia myöhemmin Tapparan Jussi Tarvainen istuu jäähyaitiossa, kun HPK lepsuilee ja Tappara kaventaa 2-1 Alexander Parkovin viimeistelystä. Ajassa 30.58 Jussi Tarvainen nosti Tapparan tasoihin 2-2 ylivoimalla, mutta kolmanteen erään lähdetään HPK:n 3-2 johdosta, kun Oskar Akkeström pääsee katkoon, hollailee ja tykittää kumilaatan verkon perille. Silti Tappara hallitsi tätä erää. Kyllä, meidän täytyy saada luistelua lisää ja sitä kautta tonne painetta tonne toiseen päähän, että ollaan vähän oltu nyt kankeita luistelun suhteen. Kolmannessa erässä käy vallan toisin, mitä Santala lupaili, sillä Tappara määrää tahdin ja Josef Pumedian tasoittaa 3-3 ylivoimalla. Jussi Tarvainen sammuttaa sitten HPK-toiveet lopullisesti Per Löfströmin ja Janne Ojasen esityöstä. Ja kun Alexander Parkov maalaa lopussa vielä tyhjiin, Tappara voittaa 5-3.